Hyvää iltapäivää kaikille myös siellä etänä. Olen siis Kirsti Jylhä Ilmatieteen laitoksesta. Niin kuin Antti Mäkelä tuossa ennen lounasta kertoi, niin hetkinen, mä en saa vaihtamaan tänne. Onko se täällä No niin, okei, joo, hyvä. Nyt mäkin näen, mitä te näette. Eli niin kuin Antti kertoi tuossa ennen lounasta, niin Suomen ilmastoon kuuluu tämä sääolojen vaihtelu. Ja onkin tärkeää muistaa, että näihin sääääriilmiöihin ja vaihteluun varautuminen, niin se auttaa meitä sopeutumaan tuleviin muutoksiin. Suomen ilmasto on jo muuttunut. Siitä muutamia esimerkkejä. Miten tulevaisuudessa sitä ei voi ennustaa tarkasti. Miksi siitä lyhyesti? Sitten mä olen valinnut joitakin esimerkkejä arvioidusta tulevista ilmastonmuutoksista sen kannalta, että niillä on merkitystä rakentamisen kannalta. Ja lopuksi hieman lisätiedon lähteitä. No niin, nyt se vaihtui täällä, mutta ei vaihtunut tuolla. Katsotaan. Joo, nyt se hyppäsi täällä jo ihan eteenpäin. Haluaisin olla tänne slaidille. Joo, se oli se. No niin, katsotaan. Joo. Okay. Tämä kuva tässä esittää ilmaston ja sään eroja. Nyt tämä kuva ja itse asiassa menneet päivät muistuttaa meitä siitä vanhasta sanonnasta, että kevät keikkuen tulevi. Tässä nuo ohuet käyrät esittävät vuorokauden ylimpiä ja alimpia lämpötiloja Oulussa viimeisen kuukauden aikana ja paksut nuo käyrät sitten sitä ilmastoa, eli keskimääräisiä tilanteita. Ja nähdään, että menneen kuukauden aikana on välillä ollut sää keskimääräistä viileämpää, välillä keskimääräistä lämpimämpää. Ja Suomen ilmastoon kuuluu tosiaan sääolojen vaihtelu päivästä, vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen. Tässä kuvassa näette Turun vuosikeskilämpötilat tuolta 80-luvun alusta ja 60-luvun alusta verrattuna ilmastolliseen keskiarvoon. Eli sinisellä yläkuvassa siniset palkit kuvaavat keskimääräistä viileämpiä ja punaiset keskimääräistä lämpimämpiä vuosia. Ja sitten vihreällä tuossa alakuvassa keskimääräistä sateisemmat ja keltaisella keskimääräistä kuivemmat vuodet. Eli tämä on Turussa. Nähdään, että on suuri vaihtelu. Kun katsotaan Suomen vuosikeskilämpötilaa, niin kuin Antti näytti ennen lounasta, niin siellä on myös vaihtelu, mutta kun katsotaan yksittäistä paikkaa, niin se luonnollinen vaihtelu entisestään korostuu. Mutta mikä nähdään tässä myös, että noita punaisia palkkeja on selkeästi enemmän tässä viime vuosikymmenien aikana kuin sinisiä palkkeja. Eli tuosta ylemmästäkin kuvasta nähdään se lämpenevä trendi. Sen sijaan sateista ei oikeastaan, sieltä ei minkäänlaista trendiä ole nähtävissä. Ja tämä sateet vaihtelee vielä enemmän luonnostaan ja niistä se trendi myöhemmin tulee sitten tulevaisuudessa näkyviin.
Sitten lisää kuvia jo tapahtuneista muutoksista. Se vasemmanpuoleinen kuva esittää nyt vuoden keskilämpötiloja Vantaalla tuolta 50-luvulta alkaen. Yksittäiset pisteet, yksittäisiä vuosia ja sitten niihin sovitettu tämmöinen 30 vuoden liukuva keskiarvo. Nähdään selvä nouseva trendi. Miten sitten tulevaisuudessa katsotaan sitä hetken päästä? Lumisuus on muuttunut. Tuo keskimmäinen kuva esittää lumipeitteisten päivien määrän supistumista. Eli sinisellä alueella on semmoinen 0-3 päivää vähentynyt ja sitten tummimman punaisilla niin jopa yli 10 päivää vuosikymmenessä vähentynyt nuo lumiset päivät. Semmoiset päivät, että lunta on vähintään tuo 15 senttiä. Ja tämä pysyvän lumikauden päättymisaika on varhentunut ja sitä kautta lumipeite lyhentynyt. Mutta sitten ehkä hieman yllätyksenä monille niin tuulen keskimääräiset ja maksiminopeudet siinä oikeanpuoleisimmassa kartassa, niin ne nuolet ovatkin alaspäin. Eli ne ovat pienentyneet, eivät kasvaneet. Tuosta 70-luvun lopulta alkaen. Lisää muutoksia. Talvisten vesi- ja räntäsateiden osuus on kasvanut. Tässä tämä vasemmanpuoleinen kuva esittää lumisateiden osuutta. Eli siis lumisateiden osuus on pienentynyt ja sitä kautta räntä- ja vesisateiden osuus. Mä tarkoitan tässä sillä, että niin lumena sataavan lumena tulevan sademäärän. Sademäärät ovat pienentyneet. Eli tuossa on kalenterikuukaudet elokuusta heinäkuuhun ja tuo pieneneminen lumena tulevan sateen määrässä on selkeimmin vähentynyt tammi- ja helmikuussa. Tuo tutkimusalue oli semmoinen noin 100 × 100 kilometriä alue Etelä- tai Lounais-Suomessa. Mutta jos katsotaan koko Suomea, se on se toinen tuommoinen niin mustelaiska kuva, niin siitä nähdään mielenkiintoisia asioita. Eli siinä on niin vaaka-akselina tämä lumena tulevien sateiden trendi millimetriä 10 vuodessa, ja tuo pystyakseli on sitten lumen vuotuinen maksimisyvyys. Ja nähdään, että nuo lumisateet, lumena tuleva sade on lisääntynyt 60% koko Suomen aluetta. Mutta samaan aikaan tämä lumen vuotuinen maksimisyvyys on pienentynyt noin 85% alueelta, eli melkein koko Suomessa. Ja sitten sekä lumisateet että lumen maksimisyvyys, ne ovat pienentyneet 40% Suomea, alle puolessa Suomea. Eli mikä tämä selittää? On se, että lunta kyllä sataa, mutta sitten se sulaa. Ja sitten taas sataa ja sitten sulaa. Joten se lumipeit ei pääse niin paksuksi, mutta lunta kyllä tulee. Eli lumisateita on saatu tässä noin 50 vuoden tutkimusjaksossa. No mitä näille lämpötiloille, lumisateille, sademäärille tulevaisuudessa tapahtuu? Sitä ei voi arvioida tarkasti. Ihan paria niin kuin lähitulevaisuutta ajatellen, niin se suurin epävarmuustekijä on tämä luonnollinen vaihtelu, se, että ilmasto vaihtelee luonnostaan. Joten tässä, etenkin niin kun katsottiin sitä sademäärää, niin tämä luonnollinen vaihtelu niin helposti peittää alleen sen mahdollisen trendin siellä alla. Ja mitä pienempää aluetta katsotaan, niin sitä isompi on tämä luonnollisen vaihtelun merkitys. Ja samoin, että mitä harvinaisempaa, äärimmäisempää ilmiötä katsotaan, niin sitä enemmän se satunnaisuus siihen vaikuttaa. Ja tosiaan välillä tämän luonnollisen vaihtelun takia, niin välillä voi näyttää siltä, että kylläpäs nopeasti ilmasto vaihtelee ja sitten, että no eikös tässä nyt mitään tapahdu, tai onneksi tässä ei nyt mitään tapahdu, että se on niin kuin näyttää, että välillä kiihdyttää ja välillä jarruttaa. Sitten kun mennään sinne vuosisadan puoliväliin ja siitä eteenpäin, niin ajatellaan sitä ilmastoa,
niin sitä enemmän merkitystä on sillä, että miten nyt ihan lähivuosina ja vuosikymmeninä saadaan niitä päästöjä vähenemään. Koska sitten ne alkaa vaikuttamaan, että onko ne päästöt jatkaneet kasvuaan niin kuin tähän asti vai onko niitä saatu hillittyä. Eli se on se epävarmuus, mistä Anttikin puhui tuossa ennen lounasta. Ja sitten työkalu näiden ilmastonmuutosarvioiden tekemiseen, ne on ilmastomallit, ja niissä on eroja ja niihin liittyy myös epävarmuutta. Suomessa keskilämpötila tosiaan kohoaa lähes kaksinkertaisesti maapallon lämpötilaan verrattuna. Tämä esimerkki on Vantaalta, eli nuo mustat täplät ja se musta käyrä on se sama, minkä näitte tuossa hetki sitten. Ja tässä sitten arvioita, että miten se musta käyrä jatkossa etenee, eli kuinka paljon Vantaan keskilämpötila nykyisestä noin 5 asteesta niin kohoaa tulevaisuudessa. Noissa 4 eri kasvihuonekaasujen skenaariosta, joista Antti teille puhui aikaisemmin. Eli se punainen on se isoimpien päästöjen, nykyiset päästöt tai nykyinen päästöjen kasvu jatkuu. Eli tuo punainen käyrä myös tuossa pikkukuvassa, missä on nuo 4 eri skenaariota, nuo vastaavat skenaariot globaaleille kasvihuonekaasupäästöille. Ja sitten se tuo pienimpien päästöjen skenaario, niin siinä koko Suomen keskilämpötila nousisi semmoinen 2 astetta vuosisadan loppuun mennessä, ja tuossa isoimpien niin se vajaa 6 astetta. Eli lämpötilan nousu on voimakkainta talvikuukausina, mikä tässä nämä palkit kuvaavat epävarmuutta ja nuo neliöt sitten niin kuin useiden mallien, noin 30 mallin antamaa keskiarvoa. Niin lämpötilat kohoavat eniten talvella ja se tietää sitten sulamis- ja jäätymissyklien lisääntymistä, routaajan lyhenemistä, roudan syvyyden ohenemista. Kesällä sitten lämpeneminen tietää hellejaksojen yleistymistä ja pitenemistä. Tämä roudan vaikutuksia ovat muun muassa se, että metsäautoteiden kantavuus talvipuolella vuotta heikkenee. Eli tuo vasemmanpuoleinen kuva esittää niin kuin nykytilannetta, hyvän kantavuuden päiviä keskimäärin talvikaudessa Suomessa. Ja sitten parikymmentä vuotta eteenpäin ja vuosisadan loppupuolella, miten nämä päivien lukumäärä pienenee, olettaen tämmöiset isot päästöt. Ja sitten puolestaan helteet, miten todettiinkin jo tuossa aikaisemmin, että helteet lisäävät riskiä kuolla ennenaikaisesti. Eli tässä 3 mennyttä hellekautta niiden aikana on selkeästi ollut enemmän kuolleita kuin keskimäärin tämmöisinä tavanomaisina tai viileinä kesinä. Ja yksi semmoinen kysymys on, että kuinka paljon näihin helteisiin Helsingissä hellekuolemia, että kuinka paljon niihin on vaikuttanut tämä lämpösaareke-ilmiö. Eli tuossa vasemmanpuoleinen kuva Helsingin kaupungin lämpösaareketta keskimäärin 1 vuoden aikana. Eli voimakkain tuo lämpösaareke-ilmiö on arvatenkin täällä Helsingin keskustassa. Ja tällä alueella asuu paljon ikääntyneitä. Ja jos katsotaan ulkomailla tehtyä tutkimusta, niin Torontossa havaittiin, että sairaankuljetukset lisääntyivät noin 10% semmoisina päivinä, jolloin varoitettiin kuumuudesta. Ja etenkin sellaisilla alueilla, joissa oli vähän puita ja paljon tämmöisiä kovia pintoja. Kun mietitään lämpösaarekeilmiöitä ja sitä, että voimistaako ilmaston muuttuminen vai heikentääkö se sitä, niin silloin se on aika vaikea kysymys ja siinä pitää ottaa huomioon tietysti myös sitten se kaupunkien kehitys, että miten ne ilmastonmuutoksen lisäksi, että miten ne vaikuttavat. Sateet lisääntyvät eniten talvella ja niin kuin aikaisemminkin jo havaintojen mukaan on todettu, että näiden vesi- ja räntäsateiden osuus kasvaa, lumisateiden pienenee.
Ja kesällä sitten rankkasateiden riski kasvaa. Viistosateista hieman. Tässä nämä tuuliruusut, ne on syys-huhtikuun ajalta Vantaalta, pitkä 30-vuotinen jakso. Ja siinä on tuossa vasemman kuva puolisessa tuuliruusussa, se esittää, että mistä suunnasta ja kuinka voimakkaita tuulia saadaan kaikenlaisissa sääolosuhteissa. Ja sitten tuo oikea kuva, että se, niin kun silloin kun sataa talviaikaan syys-huhtikuussa vettä tai räntää, niin mistä silloin tuulee. Ja selkeästi nähdään, että silloin tuulee tyypillisesti etelästä tai lounaasta. Ja näyttäisi siltä, että itse asiassa että hieman tulevaisuudessa nämä etelän ja lounaispuoleisten tuulten, että niiden osuus kasvaisi. Ja sitä myötä, kun vesi- ja räntäsäteet lisääntyvät talvella, niin sen näyttäisi, että tämä viistosäteiden riski kasvaa. Eli tässä yhteenvetoa näistä odotettavista olevista ilmastonmuutoksista Suomessa. Siinä on pitkä lista ja se kertoo siitä, että talvella tosiaan näitä muutoksia on enemmän. Lämpenemisen, sateisuuden lisääntymisen, pilvisyyden, ilmankosteuden lisääntymisen myötä. Kesällä ne selkeimmät muutokset ovat tämä helteiden riski ja rankkasateiden riski. Ja mikä pitää nyt, on hyvä olla, pitää mielessä, niin on tämä lämpösaarikeilmiö. Eli kuinka paljon, kuinka tiiviisti rakennetaan. Sitten hieman lisätiedon lähteitä myös. Eli Ilmatieteen laitoksen verkkosivuilta löytyy monenlaista. Kiitos. Kiitos Kirsti. Tuleeko tässä vaiheessa Kirstille jotakin tarkentavaa kysymystä vai jatkammeko eteenpäin seuraavan alustukseen? Hyvä.